Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Korpyry ja sinä et, niin hyvässä kuin pahassa. Ja pahoitteluni mahdollisesti kipeän kuuloisesta äänestäni, se johtuu siitä, että mä olen ollut tässä näin niinku aika monta päivää putkeen nyt vähän kipeän oloinen. Mutta hyvää joulua kaikille ihanille ihmisille. Ja nyt on tosiaan 24. päivä joulukuuta 2012. Kaikki selvisi maailmanlopusta. Jäi! No niin. No, mutta tosiaan. Mä ajattelin tämmöstä hupaisaa jekkua. Että te katsojat voitte pistää tämän videon kommentteihin. Vaikka, että mitä saitte joululahjaksi. Tai jos teillä on jotain hauskoja kysymyksiä, mitä te haluatte kysyä multa, niin kysykää semmosia. Mä teen sitten vaikka 25. tai 26. tai 27. päivä tai joskus silloin videon, missä mä lueskelen ne kommentit läpi ja näin. Tämmösen ajatuksen mä sain, että jos ajatus on teidän mielestä hyvä, niin alkaa pistämään kommentteja. Mitäs mitä? Hyvää joulua vielä kerran. Hei hei!